ollaan Jaakko ja Erne. Ja tämä on Jaakko ja Erne seikkailee Afrikassa. Lähdettiin eteläiseen Afrikkaan ja suunnitelma oli 2 viikossa nähdä Zimbabwen yöjuna, Victorian putoukset ja Botswanassa Okavangon delta ja Kalaharin autiomaa. Victorian putouksilla vietetyn ajan jälkeen oli aika palata Botswanaan. Suunnitelma oli 2 päivässä päästä Mauniin, koska matka on turhan pitkä 1 päivän aikana taitettavaksi. Hyvät mahdollisuudet oli päästä pienlentokoneen kyydillä osa matkasta, toisin kuitenkin kävi. Jaettu taksi, kävely, liftaukset ja bussit vaihtoinen osui niin nappiin, että suhastiin koko 700 kilometrin matka päivässä. Ilman lentokonetta. Takas Botswanan puolella. 38 lämpöä, aamu 10. Pelkkää tietä edessä. Ei kulje taksit, ei bussit. Kasan ei pitäisi päästä. Katsotaan riittääkö eväät. Tarkoitus oli jäädä rajan tuntumaan Kasaneen, koska ei tiedetty kauanko rajan ylityksessä kestää ja olin alustavasti jutellut yhden paikallisen lentäjän kanssa pienkonekyydistä seuraavaan paikkaan. Päivä oli vasta aamussa ja oltiin päästy hyvään vauhtiin, joten päätettiin jatkaa suorilta matkaa Mauniin. Niin ja lentäjä ilmoitti, ettei ole lentämässä tänään tai huomenna, ehkäpä ensi viikolla. Reissun suolat on siinä, että vaikka olisi suunnitelma, niin se voidaan missä tahansa vaiheessa hetken mielijohteesta pyykästä vessasta alas. Eli kohta selvitetään, että mihin lodgeen me ollaan menossa. Soitetaan sinne, että sori, ei olla tulossa, force majeure. Ja otettiin lifti autoon, kelle sanoi seitsemänaksi, ainakin luultavasti, että ollaan menossa Kasaneen. Hän vastasi mulle seitsemänaksi jotain ja näytti, että hypäkkää kyytiin. Tässä ollaan menossa luultavasti jossain vaiheessa olikin Mauniin. Toivottavasti päästään vielä valoisen aikaan. Auringon vikat säteet näkyi vielä, kun päästiin perille Mauniin. Takana oli 600 kilsaa bussimatkaa yhdellä vaiholla ja matkalla pysäheltiin tasaisin väliä jo väistää seeproja ja norsuja. Ystävällinen paikallinen nainen kyseli, mihin ollaan menossa, kun näytettiin haahuilevan päättöminä kadulla. Hypättiin sitten perheauton kyytiin ja päästiin majapaikalle. Vuorokauden suunnitelmaa etuajassa. Tänään on sen huomannut, että aina ei tarvitse itse välttämättä suunnitella tai mennä ainakaan suunnitelmien mukaan. Kaikki kyydit on järjestynyt ihan niin kuin tipahtaen suoraan taivasta eteen. Ystävällisiä ihmisiä on joka puolella ja tänään kaikki kyydit on tullut suoraan eteen. Mä en ole yleensä liftaillut koskaan aikaisemmin, niin tänään nyt ollaan 3 kertaa oltu jo liftikyydillä, joko itse liftaten tai silleen, että on kyytiä tarjottu. Eli hyvissä käsissä ollaan. Toi oli muuten lepakko. Ollaan Maunissa. Odotellaan tässä vastarannalla, että mokoro tulisi hakemaan meidät täältä toiselta puolelta. Pitää odottaa siihen asti, että joku haluaa tuolta laidalta tänne laidalle, niin sit saadaan kyyti. Ei tarvitse odotella kuin ehkä 10 minuuttia, niin kaveri tuli vastaanalta hakee. Tässä me ollaan lasikuituisen mokoran kyydissä. Perinteisesti nämä on tehty puusta, mutta ongelma on siinä, että se puu kasvaa 100 vuotta ja sitten sitä tehty mokora kestää käytössä ehkä 20 vuotta, niin se ei ole kauhean pitkä kestosta. Okay, well, it's the 2 boot camps, it's the 1 year the individuals. I'd just like to say thank you to Botswana because the response has been amazing. I started this thing, I didn't think it was going to blow up like this, you know, even Peter Motziling. So, like I said, this thing is not that. Näin se jäbä vaan neuvotteli puolet hinnasta pois. Muutama minuutti kun jakso vääntää ne harvat lainit, mitä Seitsemanaksi osaa, niin
Tässä sitä istutaan. For example, this first one was the media, getting you guys to exercise and share your experiences to the nation. The next one, we're going to try and go to CEOs. Yeah, fufula. Get them also into a boot camp. Hey, T-Man!